Hei, minun nimeni on Jukka Laamonen. Olen toiminut Joensuun City-seurakunnan johtavana pastorina seurakunnan perustamisesta lähtien vuonna 1996. Näiden lähes 17 vuoden aikana seurakuntamme on löytänyt oman tärkeän paikkansa joensuulaisten seurakuntien joukossa. Meidät tunnetaan täällä kaupungissa iloisena, värikkäänä, yhteistyökykyisenä seurakuntana, joka auttaa lähimmäisiä muun muassa jakamalla kahdesti viikossa ruoka-apua. Seurakuntamme näkynä on olla voimakkaasti vaikuttava seurakunta, ja meidän tarkoituksemme on auttaa ihmisiä tulemaan aidoiksi Jeesuksen seuraajiksi. Tänä kauniina elokuun päivänä olen nyt täällä Kanervalan kaupunginosassa, joka sijaitsee aivan Joensuun ydinkeskustan tuntumassa. Seurakuntamme on vuokrannut Joensuun kaupungilta lähes 4 hehtaarin tonttimaata, joka sijaitsee tuossa takana näkyvässä pienessä metsikössä. Se on ollut kaavoitettu julkista rakentamista varten jo vuosien ajan. Meidän tarkoituksemme on rakentaa sinne uusi monitoimikeskus, joka kantaa nimeä Kanervalatalo. Hei, mennään, katsotaan paikkaa vähän lähemmin. Joensuun City-seurakunta on toiminut tähän asti useissa eri vuokratiloissa, mutta nyt olemme kokeneet Jumalan johdattavan meitä rakentamaan omat toimitilamme. Kanervala-talosta ei kuitenkaan ole tulossa pelkästään City-seurakunnan kirkkorakennus, vaan se on suunniteltu hyvin monenlaista ja monipuolista muutakin käyttöä varten. Pyrimme olemaan seurakunta, joka on kiinteässä ja luontevassa yhteydessä aikamme ihmisten kanssa. Sen tähden haluamme antaa heille mahdollisuuden käyttää nykyaikaista ja viihtyisää rakennusta erilaisten tilaisuuksien järjestämistä varten. Uskomme, että näin voimme rakentaa luottamusta, joka myös avaa parempia mahdollisuuksia hyvien uutisten välittämiseen. Nyt olemme täällä vuokraamallamme rakennustontilla, jonka kokonaispinta-ala on noin 2700 neliömetriä. Kuten näette, olemme tämmöisen pienen metsäalueen keskellä. Kanervalassa onkin aika paljon puistoja ja viheralueita, ja ne antavat alueen luonnolle kauniin merkityksen. Suunnilleen tähän, näille paikkeille, rakennamme noin 36 metriä pitkän ja 13 metriä leveän rakennuksen parkkipaikkoineen ja oheistiloineen. Sisälle Kanervala-taloon tulee jopa 250-300 henkeä vetävä pääsali, jossa voidaan järjestää Jumalan palvelusta lisäksi vaikkapa konsertteja tai koulutustilaisuuksia. Saman tilan voi järjestellä myös siten, että sinne saadaan mahtumaan reilut 100 ihmistä ruokailemaan pöytien ääreen, esimerkiksi hääjuhlien tai hautajaisten muistotilaisuuden merkeissä. Mutta Kanervala-talon sydän tulee kuitenkin olemaan valoisa ja kodikas piazza, joka on keskellä taloa oleva tilava, kahvila- ja aula-alue, ja se palvelee monenlaisia pienempiä kokoontumistarpeita. Lisäksi taloon tulee toimistoja ja pienryhmätiloja lasten, varhaisnuorten, nuorten ja aikuisten tarpeisiin. Pyrimme aloittamaan rakennustyöt täällä jo ensi keväänä, eli vuonna 2013, siten, että pääsisimme muuttamaan sisälle vielä saman vuoden lopulla. Kokonaan Kanervala-talo valmistuu kesällä 2014 ulko- ja pihatöineen. Ennen rakennuksen valmistumista seurakuntamme kokoontuu tilapäisissä toimitiloissa Niinivaaran kaupunginosassa entisen kauppaoppilaitoksen tiloissa. Nykyisin tila tunnetaan nimellä Sortavala-talo ja se osoite on Sortavalan katu 4. Tällainen rakennusprojekti on pienelle seurakunnallemme melkoinen haaste. Saamme pidettyä rakennuskustannukset melko alhaisina huolellisella suunnittelulla sekä tekemällä paljon itse talkootyötä. Siitä huolimatta tarvitaan yli 704 metrin
monitoimikeskuksen rakentamiseen huomattavasti rahavaroja. Jumala on vaikuttanut meissä rohkeaa uskoa, että olemme ottaneet haasteen ja mahdollisuuden vastaan. Ja koemme vahvasti, että huolimatta epävarmasta taloustilanteesta maailmassamme, juuri nyt on meidän aikamme rakentaa. Ja siksipä rohkeneenkin kysyä sinulta, onko sinulla mahdollisuutta ja halua tulla auttamaan meitä unelmamme toteuttamisessa? Kanervalatalon runko tehdään tällaisista lämpöharkoista. Yhden lämpöharkon paikalleen muuraaminen maksaa noin 10 euroa. Ja sen perusteella käynnistämmekin kirkkokympillä keräyksen. Lahjoittamalla 10 euroa rakennusrahastolle olet konkreettisesti mukana rakentamassa taloa yhdellä lämpöharkolla. 20 saamme 2 harkkoa, 100 10. Ja näin rakennus nousee pikkuhiljalleen harjakorkeuteensa. Tahdon haastaa sinua mukaan tähän rakennushankkeeseen. Voit tehdä lahjoituksesi Joensuun City-seurakunnan rakennusrahastoon, jonka tilinumeron näet tässä videon alareunassa. Lisäksi tilinumero on rakennushankkeestamme kertovassa esitteessä sekä myös keräyslistossa. Joten ensi keväänä, jos Herra suo, aloitamme rakennustyöt täällä Kanervalassa osoitteessa Leinikkitie 1. Tule mukaan yhdessä meidän kanssamme rakentamaan paikkaa, joka saa olla siunauksena monille ihmisille. Tule mukaan yhdessä meidän kanssamme rakentamaan paikkaa, josta käsin voimme viedä Jumalan valtakuntaa eteenpäin kaikkialle maailmaan. Tule mukaan meidän kanssamme rakentamaan parempaa tulevaisuutta.